Etelän live-sijainti. Valita eka Peetu Niemelä. Peetu Niemelä. Se on tossa niinku vanhan Raahen tossa. Se on tuolla. Mä tiedän, se on siellä yhden sillan alla. Niin, tai onks ne ton sillan alla? Siis siellä on se pikku silta tossa suoraan kun menee, niin se on sen alla. Ai se Kauneuskanava silta. Niin. Eikä oo siellä alla. On. Me ollaan nyt täällä aika kauan. Mä vaihan nyt kuitenkin piiloa jossain vaiheessa. Nuutti ja Mikki on tuossa Prismaa eessä. Ei me niin kauas enää lähdetä tästä. Ei. Katsotaan vaan missä Aku ja nämä on. Nämä on tuolla Raahen. Ne on tuolla veneessä. Eikä ole. Tällainen. Yritetään saada piiritettyä se Peetu. No katsotaan, että näkyykö tällä ketään lähellä. Siellä ei näy ketään. Mä näin sen. Näikö? Ei se näki meidät! Nyt juostaan jo kovaa oikeesti. Joo, ei oo siis ketään. Emil! Ei kerrota niin, ei! Se on siellä! Mihin se lähti? Mistä nää tiedät, että ne on siellä? Mä näin sen naama. Mitä? Ollaan ihan hiljaa. Nyt tulee mykkäkoulu. Pitäisköhän mun lähteä liikkumaan? En tiedä missä. Etsijät on, en kyllä tiedä. Jos tää nyt hyppää johonkin vettä ja alkaa uimaan, niin oh my god. Sit mä en kyllä ota sitä oikeesti, mulla on nää mikrofonit. Ei mennä tuonne veden äärelle, koska sit kun nää tippuu nää vehkeet sinne, niin nyt hiljaa. Mut nähtiin, ei Nyt pitää täällä oikeesti. Se on tuolla! Nyt juostaan! Meni kipeäksi, sun pitää tehdä se. Tee se. Mä näin ne on tuolla. Ne on mun takana. Kyllä kattokaa, ne on vaan mun takana. Ei